Olen Auni ja sairastan neurologista Parkinsonin tautia. Olen sairastanut sitä vuodesta 2000 alkaen. Ja kerron kokemuksistani tutustuessani musiikkiterapiamaailmaan. Olen Jaana Ruotsalainen, fysioterapiayrittäjä Lappeenrannasta ja myös musiikkiterapian ammattilainen. Olen opintojeni aikana perehtynyt enemmälti musiikkiterapian keinojen käyttöön neurologisten potilaiden kuntoutuksessa. Sain myös tutustua Saksassa yhden lukukauden verran neurologisen potilaisten kuntoutukseen musiikkiterapian keinoin sekä myös muistihäiriöisten ja vanhusten musiikkiterapiaan. Vuosi sitten asiakkaakseni hakeutui omanikäiseni Parkinson-tautia sairastava Auni. Auni kaipasi omaan elämäänsä uutta virkistävää sykettä musiikkiterapiasta. Alkutapaamisella Jaana Ruotsalaisen kanssa vähän arvelutti, että osaanko toimia ohjeiden mukaisesti, mutta Jaanan ammattitaito ja ystävällisyys ne tempaisi heti mukaansa. Takanamme on nyt vuoden työskentely yhdessä noin kerran viikossa. Ja näistä kuntoutuskerroista, päivätoiminta, tapahtumista on muodostunut meille hyvin mielenkiintoinen prosessi. Meillä on nyt Aunin takana vuoden verran ollaan yhdessä toimittu tämän musiikkiterapeuttisen kuntoutuksen parissa. Ja sä alun perin taisit löytää tämän idean keskussairaalasta, niinkö se oli? Joo, noin vuosi sitten olin neurologian poliklinikalla tarkastuskäynnillä, jossa huomasin muistitaululla esitteen. No, sen ilmoitustaululla oli Joo. mun esite. Mikä siinä kutsui sinua? Musiikkiterapia. Niin. Halusin kokeilla musiikkiterapiaa, koska se tuntui olevan lähellä sydäntäni. Olin edellisenä vuonna kokeillut kuvataideterapiaa, joka sekin oli ihan Mielenkiintoista. Niin. Seuraava. Hyvä, hyvä, hyvä. Noin. Nyt rupesi olemaan marssi. Päästäisikö me eteenpäin? Se on kymppihomma. Hyvä. Meidän tavoitteissa oli fysioterapeutin kannalta, musiikkiterapeutin kannalta oleellisia mun mielestä löytyi se tasapainon kehittäminen, koordinaation kehittäminen, mitkä palvelee sitä, että sun kävely on tukevampaa ja luontevampia liikkeitä ja se oma hallinta paranee. Mutta sitten siinä oli sulla vielä näitä henkisiä tavoitteita. Mitä sulla oli siinä, muistaakseni? no, virkistäytyminen, rentoutuminen. Ja sitten oli vielä, sä haluaisit vielä soittamiskokemuksia saada, eikö se ollut näitä uuden oppimisen kokemusta? Kyllä. Huomasin, että sairaus ei estänyt uuden oppimista. Niin, sä opit. No ainakin yritin. Ja se iso oppiminen taisi olla ne kuvionuotit, niinkö? Joo, kuvionuoteista soittaminen tuntui aluksi, ei tästä tule mitään. Mutta sitten tavoitteellisena ihmisenä otin sen harjoituksen. Niin se jopa hankit sen kosketin soittimeen, eikö niin? Hankin kotiin ja soittelin salassa. Salasta omaisilta. Ja yllätit heidät sitten jouluna. Jouluna osasin soittaa 2 kappaletta. Joo.
Neurologisissa sairauksissa toipuminen perustuu solutasolla uusien hermoverkkojen muodostumiseen ja aivojen tasolla säästyneen aivokudoksen kykyyn muovautua ja ottaa vaurioituneen alueen tehtäviä. Musiikin kuunteluun ja tekemiseen osallistuvat monet eri aivoalueet yhtäaikaisesti. Musiikki synnyttää luontaisesti kehossa liikettä. Neurologinen sairaus vaikeuttaa ihmisen tahdonalaista liikkeiden tuottamista. Luomassani harjoitustavassa, RMA-menetelmässä eli rytmisessä moniaistikanavaisessa aktivoinnissa harjoitettavat liikkeet tehdään rytmikkäästi itse tuotetun sanallisen rytmiikan stimuloimina. Aistit otetaan harjoituksissa käyttöön. Yhdistetään musiikki, rytmikäs puhe tai laulu, liike, tuntoaisti, kuunteleminen ja katsominen. Nyt koitetaan päästä mukaan. Aloitetaan tuolla jalalla vasemmalla. Ja eteen ja taakse 4. Eteen ja taakse. Ja taakse. Jos uskallat, niin voit panna kädetkin liikkumaan. Ja vaihto. Eteen ja taakse. Eteen ja taakse. Ja sitten alkaa kurkotus ylös. Ja ylös ja polviin, ylös ja polviin, ylös ja polviin ja vielä. Aunin musiikkiterapia toteutettiin sekä toiminnallisena musiikkiterapiana kehon toimintaharjoituksineen että myös tunne-elämää tukevana musiikkipsykoterapiana. Käytän työssäni etenkin toiminnallisen musiikkiterapian keinoja. Tällöin harjoittelun apuna on musiikin rytmisyys, joka aktivoi ihmisen motoriikkaa. Olen käyttänyt Aunin kanssa myös psykofyysisen musiikkipsykoterapian keinoja muun muassa musiikkipiirtämisessä, mielikuvaharjoittelussa rentoutuksen apuna sekä soittoimprovisaatioissa. Parkinsonin tautia sairastavalle on tehokas hengitys ja rintakehän liikkuvuus tärkeitä hyvän hapetuksen ja ehjän äänentuoton takia. Kasuusoitto on hauska ja oivallinen harjoitusväline tähän. Kun ihminen sairastuu, niin usein käy niin, että hän myös eristäytyy. Niin, tulee jäätyä yksin. Niin. Ja varmaan se itsetunnon rapistuminen on yksi semmoinen eristävä tekijä potilaalle. Omalta osaltani voin kertoa sen, että musiikilla on hyvin terapeuttinen ja niin. vahvistava voima. Onko sun mielestä ollut tämä musiikkiterapeuttinen kuntoutus sopiva muoto neurologista sairautta potevalle ihmiselle? Miten olet kokenut sen? Musiikki terapeuttisena muotona on hyvin antoisaa ja monipuolista. Ja joskus sanoit mulle, että tämä yksilöllisyys, se että sä saat terapeutin pelkästään itsellesi eikä ryhmään, niin kuin ne aikaisemmat sun kokemukset oli. Sekö siinä oli semmoinen, mikä veti? Yksilöllisessä musiikkiterapiassa ei kuitenkaan kokenut olevansa yksin, koska oli ammattiinsa osaava terapeutti mukana. Et sinusta oli luottavaista olla, sä osasit luottaa siihen, että me pärjätään yhdessä, vaikka on vähän erilaisiakin tilanteita. Kyllä. Joo. No, nouseeko sulle mieleen mitään erityistä siitä meidän vuoden erilaisista toiminnoista, näistä musisoinneista? Oliko mitään semmoista, mitä sä olisit oppinut ihan uutta
No, musiikkiterapia kokonaisuudessaan yllätti minut täysin. Se oli niin monipuolista. Se oli erilaista, mitä sä ajattelit. Niin. Tai monipuolisempaa. No. Ja sitten vaan eletään parin mukaan. Sinä viet. Minä vikisin. Ai niin. Ei kosketa kaveria, mutta ollaan siinä mukana ihan niin kuin peilin kuvana. Ja sitten myöskin me toimittiin ryhmänä. Sait olla mukana ryhmän toiminnassa, niin miten sä sen koit? Pienryhmässä toimiminen on erilaista kuin yksilöterapia. Mutta sinua ei vaivannut sitten se, et kokenut sitä hankalana? En kokenut sitä hankalana, vaikka ryhmän jäsenet olivat kaikki eri lailla sairastuneita ihmisiä. Meitä yhdisti yhteinen sävel, musiikki. Niin. Ja tuntui, että kaikki tuki toisiaan, eikö vaan? Kyllä. Joo. Toisiaan kannustettiin ja minusta näytti, että sä sait myös semmoista vertaistukea siinä ryhmässä. Olen yksilöllisen terapian puolesta puhuja, mutta pienryhmässä toimiminenkaan ei ole vierasta. Näin. Onko kapellimestari valmis? Lähtee. No niin. Milloin? Musiikki on mielestäni hyvä liikuntamuoto sellaisillekin ihmisille, sairastuneille, joilla on hankaluuksia liikkua. Olen huomannut, että sairaus ei ole estänyt musiikin mukaan liikkumista. Niin se auttaa löytämään niitä liikkeitä. Ja niin laajoja liikkeitä kun uskallatte ja haluatte sen musiikin avulla saada. Mielestäni itsensä kannattaa aina haastaa mukaan erilaisiin projekteihin. Hänen mielestään itsensä voi aina haastaa. Soittamisesta tuli hänelle uusi aluevaltaus, johon uskalsi heittäytyä, vaikka välillä ei tästä mitään tuu olo yllättikin häntä. Hänen kanssaan on ollut antoisaa työskennellä. Hän on uskaltautunut rohkeasti heittäytymään, kokeilemaan itselleen uusia asioita. Ujostelu ei ole häntä vaivannut. Onnistuminen harjoituksissamme ja soitossamme on näkynyt konkreettisesti Aunin ryhtiä ja sisäistä jämäkkyyttä kohottavana tekijänä. Sairastuneen taitaa olla kuitenkin aika vaikea itse löytää itselleen sopivaa kuntoutusmuotoa, osata etsiä oikeita väyliä. Niin, mielestäni kyllä jo neurologin vastaanotolla tulisi olla tarjolla muitakin kuntoutusvaihtoehtoja tavanomaisen laitoskuntoutuksen sijaan. Toivonkin jokaisen löytävän itselleen sopivan musiikkiterapeuttisen kuntoutusmuodon. Ja haasteita. Ilman haasteita ei pyörät pyörä. Niin. No, sä oot kyllä ottanut vastaan haasteet ja selviytynyt niistä hienosti ja rohkeasti. Sun harjoittelussa ei ole koskaan ollut semmoista epäröintiä, ettäkö et olisi pärjännyt. Sä oot reippaasti lähtenyt yrittämään ihan uusille vesille, ihan jääkylmään veteen välillä. Eikä aina me ei ole pärjätty hirveän hyvin ja aina se ei ole ollut mutkatonta, mutta sä oot kuitenkin rohkeana lähtenyt siihen mukaan ja se on minusta hienoa. Sillä rohkeudella aukaiset uusia väyliä itsellesi. Ja yhdessä nautitaan
musiikista ja rytmistä edelleenkin. Niin, tässä vuoden kuluessa on tullut ehkä tultua sillä mielellä, että tänään ei aurinko paista, mutta pois lähtiessä elämä hymyilee. Ihan valosaa. Niin.